Ja pitäis mennä mökillä Broidin friendien ja noiden lapsuuden tuttujen kanssa. Ihan hyvillä fiiliksillä. Toivottavasti ei tuu juotu liikaa. Janne, se ei tota viinan paskaa opi juoma. Janne, pitäisikö sun mennä nukkumaan? Jumma. Kuka sulle soitti? Soittiko sulle joku mies? Ei. Sä oot ihan punainen. Ei jumalauta, silloin joku mies. Kuinka ihanan liikuttava. Ei hänellä ole. Mä en ihan ymmärrä, että miksi mä en nytkään voitu kertoa. Te alette käyttäytyä, kun mä olisin taas 15. Mä lupaan skarpata. Relaa säkin hieman. Ei kukaan pahalla. Ei siinä.